Ja tervetuloa taas Petteri Sihvonen keskustelemaan suomalaista jääkiekosta. Ollaan mielenkiintoisessa vaiheessa. Siellä nyt SM Liigassa on viimeiset ottelut ja paljon paikkoja vielä ratkomatta. Jos aloitetaan tämän päiväisen keskustelun HPKsta. Neljä tappiota peräkkäin ja niin pikkasen näkyy oleva hiipuminen. Hiipumisen joukkojen suorituksessa ei ole sitä tasoa, jos kohta tappara oli viimeksi aika hyvä. Miten näet mikä tässä nyt on takana, että ei oikein suksi kulje? No tuota, kyllä tämä on toistanut läpi kauden sitä samaa kaavaa, että HPK tuli kauteen tuoreena, pikkusen hiipuu, sitten tulee aina nämä pelastavat maajoukkuetauot, aina tauolta taas tuoreella jalalla, ja sitten kun pelit jatkuu aina määränsä kauemmin, niin sitten se jalka hiipuu, ja... nyt se on tietysti hankala, että tällä hetkellä kun jaetaan niitä ihan ratkaisevia paikkoja auringossa, niin joukkue ei ole tällä hetkellä missään ihan rennoimassa suorittamisen tilassa. Öö, Mitä sitten näet, tuleeko nyt näissä tiukoissa peleissä, esimerkiksi just Tappara vastaan tiistaina, esiin tämä materiaalin kapeus? Onhan se ihan kiistatta, että kaikki on tavallaan revitty irti, että siinä valmennusjohto ja seurajohto kootessaan joukkueet ovat onnistuneet, että tästä materiaalista on kaikki saatu irti ja kiistatta siinä nyt hieman kaipaisi, ehkä etenkin pakkipäähän, kun siellä on nyt on pelikieltoa ja loukkaantumista, niin vähän sitä leveyttää enemmän, että ihme on, että siellä kerho edelleen keikkuu siellä tappelee sijasta kuusi, niin tuota, kaikki on revitty materiaalista. Kyllä, jos nyt eilistä peliä vielä käy läpi, eli tätä tiistaita tapparaottelua, niin tappara voitti lähes kaikki nurkkaväännöt kaksin kamppailut. Esimerkiksi puolustuspelaajilla ei riittänyt sitä voimaa kampea ja saada sitä kiekkoa haltuun, vaan sieltä yleensä se niin tuli kiekon kanssa. Kyllä, tässä on selkeä yksilöero tapparan hyväksi, mutta sitten myös tietyllä lailla se, HPK on pelaaminen, se on paradoksaalisesti se kaikki hyvä on tullut siitä, että se on yksi ja selkeä pelitapa, mutta se ei ole käytännössä oikein millään lailla säädettävissä. Ja nyt Tappara vastaan niin kuin housutkin tuossa myös niin pelitavallisesti kerho yllätettiin sillä että molemmat pyrkii pelaamaan nopeaan peliä siinä, niin silloin aina parempi voittaa. Eli pelissä on niin, että jos ei yksi vasta yksi taito riitä, sitten täytyisi keksiä jotain muita konsteja, mutta kiistatta kerholla ei ole sitä niin sanottua suunnitelma B, Mä en ole nähnyt montaakaan kertaa tällä kaudella, että sitä pelitapaa olisi tavallaan varjoitu. Mutta niin kuin mä sanoin, se, että on tietty selkeä pelitapa, se on vienyt kerhon noin ylös. Kyllä. Siihen on helppo turvata, mutta sitten, nyt kun tapellaan siitä paikasta kuuden sakkin puhumatta kun mennään pleijareihin, niin siellä pitäisi kenties olla enemmän näitä variaatioita sen pelaamisen sisällä. Joo, ehkä sitten materiaalin laajuuskin antaisi siihen myöden. Tulevaan mieleen, että jos Henri on pois se näkyy heti. Vänttinen on erittäin kova just näissä nurkkaväännöissä. Ja tämä voima on pois, jopa tämmöiset, puhutaan kahdesta pelaajasta, niin se ei ole näkyy tässä joukkoissa. Ossi petteri Grönholm on ollut tosi Anteeksi, tärkeä. Anteeksi kyllä. Joo, pelaa. kyllä, näissä tuota, vääntötilanteissa alivuon pelaajana näin. Ja että ei se kovin monta kärsi tällaista poissaoloa tällä hetkellä. Ja se on tietysti valitettavaa, että ne tulee juuri nyt tällä akuutilan hetkellä. HPK on niin ollut se, että muut joukkoet, mitkä kilvoittelee siitä kuuden parhaan ovat myös pelanneet aika sopivasti ristiin. Mihin se yleensä menee, että, että se, mutta sekin on aina hankalaa ja oikeastaan aika ilkeä tilanne, että se ei aina tuntuu, että se ei riitä mitä itse tekee, vaan pitää pikkusen vilkuilla sinne taaksepäin. Tosin nyt tällä hetkellä kaikkihan on HPK käsissä, että se kärpät on siellä, riittävästi takana, jos vain HPK olisi hoitanut oman leiviskänsä, mutta niin kuin aloitit tuossa, niin tappio putki on nyt tällä hetkellä aika pitkä, että onko viimeisestä neljästä pelistä niin tasan neljä pistettä sitten. Joo, kyllä. Kun pitäisi olla, että olisi semmoisen tuota kahdeksan, yhdeksän hankkinut, niin sitten asiat olisi hyvin. Joka ottaa huomioon sen vielä, että se oli Ilves-peli esimerkiksi, se oli täysin luokaton. Ja tämmöistä, tämä oli itse asiassa pohjanoteraus siitä, että nyt mentiin jo parempaan suuntaan, vaikka tuli 4-1 takki tappara vastaan. Kyllä, mutta on hankala nyt se tilanne sikäli, että kyllä niistä pelaajista näkee, että ne edelleen on todella yrittelijä, että siitä se ei ole kysymys. Ja sen takia mä oon vähän eri mieltä ari Selinin kanssa, no julkinen retoriikka on julkista retoriikkaa, kun hän sanoo, että vastustaja oli valmiimpi pelaamaan. Kyllä mä oon ihan varma, että sen valmiimpaa joukkuetta pelaamaan ei ole kuin HPK, mutta että kun ajaa, ajaa tuota kaasupohjalla pienehköllä moottorilla, niin näin siinä tuppaa käymään. Kyllä, Mä sanoisin, että ensimmäisessä vaihdossa HPK näytti, että se jättää tappara jalkoihin Sitä valmiutta oli. Mitä enemmän peli meni, se enemmän vastustaja vei. Niillä oli valmiutta, joka osa-alueella oli parempi. Vaan HPK, on kerta kaikkiaan värkit loppu. Tolla, sitten on mahdollisuuksia, niin kuin itse näen sen, että toisella pelitavalla haastaa. Eli pelata, no, suostuu siihen, että tappara vie pelkistetyllä myötäisellä pelillä, nopealla vastaiskuilla, tämän tyyppistä. Miten näet jatkossa? Onko tämä nyt siellä sisäisen keskustelun paikka? Tuleeko muutoksia siihen HPK-pelitapaan? Mä en usko siihen, että ja toisaalta tuota, tässä vaiheessa sillä asialla kikkaileminen niin saattaa saattaisi sekoittaa lopullisesti sen koko pakan. Että kyllä kerho on nyt siinä tilanteessa, että ne kortit on jaettu ja niillä korteilla pelataan mennään, mitkä tuota käsissä on. Mä en usko, että Ari-Pekka valmiusjohto lähtee pelitapaa muuttamaan, mutta tällä hetkellä se ei näytä kovin pitkälle se kevään tie, kun pelitapa on sanotaan näin yksinkertainen, sitä ei ole muutettavissa ja sitten pelaamateriaalista nyt ei kovin paljon enempää pysty tällä hetkellä repimään irti, että Seurasin aika tarkasti esimerkiksi Ville Viitaluoma, niin syystä tai toisesta hänkään ei ole tällä hetkellä ihan, ihan herkimmässä iskussa. Ei ole, ja jotenkin näkee semmoinen, nämä kiekon menetykset, semmoiset harkitsemattomat kiekosiirrot, millä ei ole oikein järkeä. Näkee, että on vähän niin kuin pallo sillä tavalla hukassa, että kun huomaa, että se ei toimikaan niin kuin on toiminut aikaisemmin, nyt esimerkiksi Tappara vastaan juuri, niin huomaa sen, että tulee myös semmoista neuvottomuutta tavallaan siihen pelaamiseen. Ei ole selkeät suuntaa, minne minä nyt menen. Joo, ja monissa pelitilanteissa sitten tietyllä lailla kerho joutui niin kuin jyrän alle, ajautui niihin kaksinkamppailutilanteisiin sen sijaan, että jos siinä olisi vähän se, että syöttämällä pitäisi sitä peliä niin kuin raikkaampana. Ja, mutta kun nyt tämä pelitapa on valittu ja onhan tässä nyt sitten kuitenkin, vaikka me tässä vähän synkistellään, niin on tehtävä se havainto, että muutos viime kauteen koko siinä seurailmeessä on valtava, että, että Tämä nyt jotenkin vaan vähän, Kumuloituu nämä keskustelut siihen, että pääseekö kerho kuudenneksi vai jääkö seitsemänneksi. Ja itse asiassa sitä on ihan rehellisesti miettii, niin ei se maailman, maailman kaatava ero ole kuitenkaan. Niin jos miettii, että siellä on kärpäät takana, budjetti, pelaajapudjetti 3,2 miljoonaa 1,7. Siellä on IFK 3 miljoonaa budjetilla takana, siellä on Lukko lähes 3 budjetilla takana. Niin ei nyt voi sanoa, että tämä kausi olisi huono, mutta et, tässä on niin kuin nälkä kasvanut syödessä. Kyllä. Ja onhan totta, joukkoilme on aivan erilainen. Mutta se, että onko nyt evät syöty, niin toisen pitää muistaa, vielä siihen tiistaikin ottelussa, jos ensimmäinen maaliko, onko se sallinen vai mikä pääsi vapaasti vetämään ja hyvä huolimattomasti Metsola pystyi torjumaan. Tämä muuttaa, avaa vastustajan peliä taas. Tämä jääkiekko on yllätysten peli myös, että saattaa materiaalilta heikommin ja, ja jopa heikommin pelaava joukkue voittaa, kun kaikki osa-alueet menee vain yksiin. Kyllä näin ja sitten nyt mä haluan jo harpata vähän sinne eteenpäin. Että olisi siinä mielessä toivottavaa, että kerho pääsisi siellä kuusi, että tulisi se hetken hengähdystauko, kun sitten nämä muut pelaavat näitä sääliplejareita. Niin tämmöisen hengähdystauon jälkeen kerho olisi todella yllätysvalmis sieltä pelaamaan sitten tuota sitä, kuka se sarjan kolmonen onkin. Toki näyttää pahalla, että se saattaisi olla tappara, että tietyllä tapaa tappara ei kovin hyvin sovi, sovi HPKlle, mutta ei haluaisin nähdä sen, että kerho pääsisi huilaamaan hetkeksi. Joo. Ja sitten todellisen mustan hevosen kaavussa tuota sinne varsinaisiin pudotuspeleihin mylleröimään. Ja jos nyt positiivisia, positiivisia puolia ajattelen, niin siinä on aina se, että nyt kun on vaikeaa, niin opitaan tavallaan ikävälläkin tavalla ottamaan niitä voittoja, tekemään sitä ikävää työtä taas joukkue, joka pystyy sillä omalla pelillisellä, pelillä voittamaan niitä otteluita. Sitten playoffissa pelataankin tarkemmin. Se tuska tulee aika helposti. Nämä ovat kovin yksinkertaisia asioita. Että, ähm, muista aikanaan, kun Jursinus valitsi TPS, niin hän sanoi, että jyvä, jyvä, ei kulke peli. Ja, hän tarkoitti siltä sitä, että on hyvä, että me opitaan tässä tuskatilassa pelaamaan. Me opitaan olemaan kärsivällisiä. Me ei tavallaan se, se peli ei määritä meidän, määritä meidän tekemistä tavallaan niin liikaa. Että sitten me nautitaan enää yhtään. vai miten näet, on tässä tällainenkin on, puoli. on tässä tämmöinen puoli. Ja itse asiassa nyt täytyy taas ottaa kiinni Tapparasta. tappara on selkeästi myös niin sanotusti nopeuttanut pelaamistaan. Paljon. Että ei, pelaas, ei pelaa, niin paljon taaksepäin ei ole tämmöisiä viivelähtöjä näitä, että Rautakorpi vanhana kettuna selvästi niin kuin valmistaa näitä melskeitä varten ja, ja olet tuossa oikeassa tietyllä lailla, kun sitä tuskaa on alla riittävästi, silti se selkeä yksinkertainen pelitapa, niin siinä on tietty yllätysmomentti, mikä saattaisi olla kerhonkin puolella nyt sitten, kun vaan pääsis sinne suoraan pudotuspeleihin. Ja opitaan auttimaan siitä, että saa kiekko pois omalta alueelta, niin silloin asiat aika hyvin. Niin, jotkut eivät mm. siitäkään, kun saa kakkossyötä, kun minä en tehnyt sitä maalia, saatiin, että joukkoja pärjää. Kyllä, kyllä, yksinkertaista asiaa. ...nautintoa ja tässähän suomalaisen jälkikoulussa on tietty tämmöinen kalpasyndrooma, että monet valmentajat on tullut sille kannalle, että itse asiassa sillä pelitavalla ei voi voittaa Suomen mestaruutta. Ja tähän tämä nyt liittyy sitten, tämä Rautakorvenkin, että hän säätää sitä tapparan pelaamista pikkusen yksinkertaisempaan suuntaan. Kyllä. Ja jos mennään sitten vielä pikkasen siihen muihin joukkueisiin ja katsotaan, että miten tuossa käy, niin mikä on sun mestarisuosikkisi? No se on kyllä tappara nyt noussut tuota ihan sinne haastamaan näitä jokereita. Kärpät oli pitkään mulla listalla siellä korkealla, mutta siellä on Araviralla ollut nyt joukkoon näin suuria vaikeuksia. Että en ihmettelisi, jos nähtäisi tuota tämmöinen tappara finaali. Kyllä juuri eilen tuolla Ritarialin areenan lehterillä aika paljon tätä arvioitiin, että näin tulee käymään. Ja itse Tapparalla on tällä hetkellä aika vähän heikkouksia. Jos mennään osa-alueeseen, pakan koossa pysyminen, hyökkäys puolustus, kaikki toimii jumalattoman hyvin ja sitten on vielä ylivoima. Oh, ja on... maalivahtipeli metsolla ihan huikea siellä taustalla. Ja sitten taas miettii jotain jokereita, niin jokerithan on vähän mennyt porskutta niin kohusta toiseen. Ja sitten jokereilla on suhteellisen kokematon päävalmentaja ja sitten Tapparalla erittäin kokenut, että, että kyllä mun analyytikon vaakani alkaa kallistua nyt sinne porkkanapöksyjen suuntaan yleensä mä suhtaudun positiivisesti menestymiseen, mutta jotenkin jokerit, niin kyllä mä nauttisin, kun se olisi joku muu kuin se lopuottelu, se kuin, jokerit. Ja ajattelen näin, että jokerit on ollut sarjan kärjessä koko ajan ja ne on nauttinut menestyksestä, niin onko mahdollista, että tulee sellainen hetki just, että ne tuskastuu ja tämä playoffkia koko eri maailma, että ne ei ole valmistautunut siihen riittävän hyvin. Se on hyvin mahdollista ja mitä jokereihin tulee, niin siinä on joukkueella on ollut kaksinainen kausi, että on niin vähän säälikin se, että joukkue on sinänsä pelannut aika hyvää jääkiekkoa, mutta kaikkien näiden kohujen, mistä varmaan voidaan vielä kohta tässäkin keskustella, niin ytimessä on jokerit, ja sen takia mä tiedän, että on sellaista ilmaa tuolla SM Liigassa ihan ammattivalmentajien kesken, että kuka muu tahansa voittako, mutta ei jokerit. Eli, eli tuota, semmoisia niin, kuin, niin hienosti, kun joukkue on pelannutkin toisaalta, niin sitten tätä antipatiaosastoa organisaatio on kerännyt vaiheille todella paljon. Että muut valmentajat suorastaan sanoivat, ihan sama kuka meistä muista sä voittaa, mutta kunhan ei vain Jos sitten keskustellaan pikkasen tuosta Keskustelu, herättä, eikä vain jääkiekkopiirissä, vaan kaikissa piirissä herättänyt tämä kaukalon väkivalta ja, ja jääkiekon lieveilmiö, niin miten itse koet? Itsenä tämä niin, että on nyt on osallistunut paljon ihmisiä keskusteluihin, joiden ei siihen pitäisi osallistua, koska tässä täs eletään hiukan eri maailmassa. Tätä ei voi yhteiskunnasta erottaa tätä jääkiekkoa, mutta kuitenkin ne laajalaisuudet niin jos mä olen jo tässä ottanut sen se esimerkin esimerkki siitä, että jos nyrkkeily sanotaan, että tuo, niin kyllä pitäisi että väkivalta ja kovat otteet pois. Ja jääkiekko ei ole nyrkkeilyä, mutta siihen kuuluu takso, taklaukset, jotka lajiin tuntemattomalta näyttävät siltä, jos varsinkin jos siitä on seurauksia, että tämä on väkivalta. Ja pitää erottaa niin kuin väkivalta ja kova peli. Kyllä. Tässä on nyt, kun mä oon riittävän monta yötä yli pohdiskellut tätä asiaa, niin tässä on nyt ikään kuin kaksi keskustelulinjaa mennyt sekaisin kiistatta jääkiekolla on tällä hetkellä omat ongelmansa, kun tuli tämä nollatoleranssi, peli vauhti nopeutui ja se on tällä hetkellä ripauksen verran tiettyinen taklauksinen vaarallinen peli, Että siellä on kiistatta lisääntynyt nämä aivotäräykset ja nämä. mutta tämä keskustelu niin on sekoitettu nyt siihen linjana. Kyllä. Esimerkiksi tuota, poliisiylijohtaja Paatero erehtyi aukaisemaan suunsa hetkellä, jossa nähtiin täysin puhdas taklaus. Niin tässä nyt tullaan sitten siihen, että kannattaako siellä poliisiylijohtajan aukasta sitä suuta, no se ei ymmärrys riitä sen verran, että näkee, että se Nurlundin taklaus peltoseen oli puhdas, olkoonkin, että seuraukset oli, mitä oli. Ja nämä seuraukset on taas ne se mun ensin kuvaama keskustelulinja, että ne pelin vauhdit on Joo. nopeutunut, ja, ja kyllä jotain jääkiekolle tarvitsee tehdä, pikkusen ehkä sääntöjä muuttaa, saada niitä turvakaukaloita ja näin, mutta että kun Asiasta, asian vihkiytymättömät osallistuu keskusteluun, niin se lähtee kyllä lapasista. Kyllä, ja kaikki, kaikki yhtäläisyysmerkit sille, että väkivalta ja näin. Ja sitten se, että, että, kuitenkin mietitään, että mistä tappelut on vähentynyt jääkiekossa. Ja sitten se, että jos verrataan, että mitä tapahtunut tosiaan tämä keskialon paitsion poistaminen, eli kahden viiva syöttö, sitten mietitään nopeuden koon voiman kasvu. Kyllä. Se on ollut valtava ja säätöissä ei ole tapahtunut vastaavasta vasta otettu huomioon tätä. tämä on se keskeinen tekijä, että siellä tapahtuu loukkaantumisia. Tappeluissa niitä ei tapahdu oikein koskaan. Ko- kontaktitilanne, tapahtuu. Ja sitten on ihan tämmöinen yksittäinen tapaus, mitä en ole nähnyt, kun joskus öö, 70-luvulla Ylä- Mikko Lamoreen, TPS Lamoreen joskus telos, mutta siitä ei ollut kuin Sanomaan, että Länsi-Suomessa pieni, pieni, juttu, ei ollut maailman kohu, että silloin täällä oli niin Mutta vastaavaa tämmöistä pelaajan mistä muuri tapahtui sitten peltosta kohta, en ole nähnyt. Ei ole, ja nyt tämä tuota, ensimmäinen yhdeksästä Ben Amour, tai niin kuin mä nimitän, että se oli jokereiden puolelta organisoitu juttu, että tämmöinen mun termi on, että telotuspartio Väänänen ikään kuin no. kävi siihen peltoisen kimppuun, niin tämä on nyt vääristänyt tätä keskustelua, että ikään kuin kaikki arvioidaan siitä tuota, sen sihdin läpi. Mutta ehkä tässä nyt sitten, että tämä keskustelu on, niin jääkiekko on suurin ja kaunein. Ja kyllä. ehkä, ehkä meillä lätkäjätkillä on pikkusen niinku mopo myös karkailu ja on tullut ylimielisyyttä ja tällaista. Että kyllä mä ymmärrän myös sen niin sanotun yhteiskunnallisen vastaiskunkin, mikä tässä on meneillään. Mutta siitä huolimatta, niin kyllä ainakin virkamiestä ja presidenttien ja tämmöistä kannattaisi olla aika tarkkana ennen kuin lähtee, suunta aukomaan väärillä hetkellä. Kyllä, ja, mutta mä näen tässä myös aika merkittävänä tämä mediaseksikkyyden tai mediaseksikkyys ja sitten tämmöinen yliherkkyys toimittajilla, niin mihin sinä, sinäkin edustat tämän ylikärkevyyteen ja, ja, sensaatiohakemiseen ja otsikoiden löytämiseen, että jos mietitään tä, tätä keskustelua, tämä taklaus. Niin se ei ole kyllä missään suhteessa siihen, mitä meteli on käytetty. Neljä, viisi sivua ja joku urheilulehti vetää kyllä. siellä oikein rankkoja juttuja, yrittää keksiä, että eikö mistään vielä lisää sitä ja sitten esitetään johtajaa ja pistää kummalla tapetella, että miksi et sinä tee mitään. Kyllä, kyllä. tämä siis kyllä kyl median puolellakin on tarkasteltavaa toimintatavoissa eilen kuuntelin radiossa Maikkarilta tuota, herrat Mertaranta ja Tamminen juttelivat ihan asiallisesti ja pohdiskelivat tätä. Ja kyllä he ottivat myös sen esiin, että esimerkiksi iltapäivälehdissä niin ensin hehkutetaan, että, että tappelu on tulossa. Sitten kun se tappelu tulee, niin sit sitä seuraavana päivänä moralisoidaan. Et sillä ikään kuin tavallaan myydään niin kuin kaksilla korteillakin sitä, että kyllä, kyllä tuo pitää paikkansa, että jos Tätä kokonaisuutta aletaan pöyhimään laittamaan niin yhdessä kuntoon, niin kyllä media on yksi osapuoli, minkä pitää istua siihen pöytään, ja meillä on varmasti myös korjaamista omissa toimissa. Joo, ja lähtee siltä asiapohjalta, että mä luin seuraavana päivänä lehdestä muusta Iltasanomissa, oli, niin siinä niputettiin tämä aikaisemmin Penna muurin taklaus ja sitten noorin taklaus yhteen. Joo. Ja te olette kaksi väkivallan tapausta ja sama kohde. Kyllä. Siitä ei suinkaan ollut kysymys, vaan kahdesta täysin eri asiasta kouplattiin valtavilla otsikoilla kuvia, missä silmät tapittaa peltosta ja talutetaan ulos. Niin tämä tavallaan, niin mä sanoisin, että, että pitää olla ammattitaitoa. Silloin kun näin voimakkaasti jotain kantaa niin, ja kritisoidaan, niin silloin pitäisi ehdottoman tarkkana olla siitä, että nämä, nämä faktat pitää ja nämä on kohdalla. Kyllä, että se on se, siis jääkin kuin valtava viihdepisneistyminen, että se on ikään kuin vipusin tehdä rahaa eri tahoille, ja, ja siitä, se on yksi, minkä takia seuraa juuri näitä median puolella näitä ylilyöntejä, mutta niin monella muullakin taholla. Sitten kuoroon yhtyvät sponsorit, jotka tuota, haluavat hetkellisen palan sitä valtaansa näyttää, ja ehkä 15-sekuntisensa julkisuudessa ja lähtevät oikomaan, että nyt tehdään sen ja sen takia näitä ja näitä siirtoja, että, mutta tuota, me ollaan tästä nyt sinunkin kanssa muutamankin kerran jo keskusteltu ja tuota ei, ei oikein löydetä sitä lääkettä, että mistä kohtaa tuota tätä pitäisi lähteä, mutta se on varmaan hyvä, että niitä sääntöjä aletaan vähän muuttaa Joo. ja pohdiskella, että miten siitä lajista aidosti tulee turvallisempi, muuttamatta siitä, siitä miksikään salibändiksi tai kaukalopalloksi, vaan se, se pitää hyväksyä, että jälkeen on kontaktilaji. Kyllä, tässä huvittaa sponsorin vetäytymisessä se, että esimerkiksi seitsemän päivää vetäytyi ja Pauli Aaltos täällä sitten Allen konserin johtajana kertoi, että Joo, että he haluavat tämmöisessä lajissa olla mukana. Jos ajattelee, että heidän, se sisältölajinsa on kyllä esimerkiksi niin kuin Matti Nykäsen perheväkivalta, niin he on tehnyt miljoonia sillä. Ja ajattelee, että mun mielestä se konsepti sopisi tähän aika, aika, hyvin ja muutenkin, että ihmisten eroilla, epäonnistumisilla, juopotteluilla, väkivallalla hyvin paljon mässällä ja myydään lehteä, niin ja en mä tiedä, onko se nyt paljon moraalisempaa se sisällönteko tällä tavalla, kun sitten jääkiekkopelissa on yksi taklaus, tämä on aika Tää... Kuvittaa, että kyllä tässä kanssa yritetään niin mustaa pestä valkoiseksi. Kyllä, tätä tullaan jälkikäteen niin tarkastelemaan erilaisena kliimaksina. seiska <laughs> alkoi moralisoida jääkiekkoa, että siinä ikään kuin Kyllä. pukki toimi vartijana. Ja, -ali, alipilehti niin, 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 tiukasti ottaa kantaa sitten tuona niin kaikki kriminaalitoiminta ja vastustaa sitä. Ja vaikka haastattelee puolet haastattelussa, taitaa olla näitä kriminaaleja. Kyllä. Mutta päätetään tällä kertaa tähän että keskustelu aivan överiksi ja kiitos taas Petteri sivulle. ja katsotaan tässä viikon aikana, että onko HPK siellä kuuden joukossa. Mä Kiitoksia. Teen. Kiitos.